monenlaisia mittoja, mitä tarvitsemme päivittäin. Mittaamme pituutta ja painoa, laskemme lukumääriä ja mittaamme aikaa. Kello on nyt noin 3:30 iltapäivällä. Mutta onkohan joululla oma mitta? Mikä se joulumitta voisi olla ja mistä se voi löytää? Joulun mitta on tietysti pituusmitta. Kaikenlaista saa olla näin joulun alla mittailemassa. Ja naiset ovat hyviä työllistämään niin töissä kuin kotonakin. Ja joulukuuset. Niitä on monenlaisia. Tässä kirkossa on todella iso kuusi. Noin 4,5 metriä pitkä. Ja seurakuntakodilla noin 2,5 metrin mittainen. Ja kotiinkin pitäisi kuusi vielä hankkia. Kyllä joulun mitta on aivan varmasti pituusmitta. Kilo ja gramma. Siinä on joulun mitta. Ja se punnitaan puntarilla. Vaaleilla. Kyllähän nyt muutaman joulukuusen hakee tuosta vaan. Kyllä silmä sen osaa arvioida. Mutta toista se on joulun leipomisten kanssa. On punnittava sokeria ja rasvaa, jauhoja ja manteleita. On leivottava pullat ja kakut, tortut ja piparit. Vai mikähän se olisi tänä jouluna trendikästä? Pitäisikö olla uusi resepti? Ja sitten joulukinkku. Kyllä sekin mitataan kiloissa. Vai onko teistä joku kuullut 3 metrin kinkusta? Ei. Kyllä se on kiloja ja minun mielestäni kinkun pitää olla ainakin 10 kilon painoinen. Mutta se pojan vaimo on kasvissyöjä. Mitä hänelle keksisi? Mutta kyllä painomitta on joulumitta. Ja sillä selvä. Tärkeitä mittoja on paino ja pituus ovat. Ja joulun jälkeen kun menee vaalle, niin aina se näyttää isompaa lukemaa kuin ennen joulua. Mutta ei tuossa kyllä ollut vielä joulumitta. Taisin saada viesti. Onkohan se joulutervehdys? Tunnelmallista joulua täältä Lapin joulumökiltä. Oi miten ihanalta näyttää. Huomaat varmaan kuvasta, että tämän joulun väri on mustavalkoinen ripauksella kultaa. On ihanaa mennä valmiiseen joulupöytään. Nähdään uutena vuotena. Olisiko tämä se joulun mitta? Ei taida olla kuitenkaan. Mikä se joulun mitta voisi olla? Se on tässä. Joulukalenteri ja kello. Kalenterista on avattu jo kaikki luvut. Nythän on joulu. Voi että jännittää. Ja nyt on otettava esiin kello. Kellosta näin tarkasti, kuinka monta tuntia ja minuuttia kestää joulupukin tulo. Mutta se kyllä ihmetyttää, että käyvätkö kellot jotenkin ennen joulua ja varsinkin jouluaattona eri tavalla. Kun aika kuluu niin hitaasti. Joulun mitta on ajan mitta. Se on kuitenkin varma. Kuvakalenteri on tylsä. Sen pitää olla nyt suklakalenteri. Kohta alkaa se lahjahässäkkä. Pikkusiskon tärkeimmät joululahjatoimet ovat tässä. Frozen kampossetti, interaktiivinen lusikoira ja hevostalli. Veli toivoo taas Star-Wars-legoja ja quadrocopteri. Siskolla ja veljellä on aina kamala kisa lahjojen määrästä. Kaksoisveli haluaa PlayStation 4 tai Xbox One. Minä haluan iPhone 6.
olisi joulumitta. Ei se niin voi olla. Joku osaa olla iloinen yhdestä lahjasta ja jollekin ei riitä 20. Mutta nyt taisin löytää sen. Joulumita. Se on syli. Vanha pituusmitta syltä. Eli miehen käsien väli noin 180 senttiä. Mutta tämä joulun sylimitta on lyhyempi. Menenpä ottamaan tarkan mitan. Se löytyy täältä. Jeesus syntyi ihmiseksi, pieneksi sylilapseksi. Äiti Maria hoiti häntä sylissään. Jeesus kasvoi aikuiseksi ja hän otti lapsia syliin ja siunasi heitä. Jeesus toi meidät ihmiset Jumalalta pois lähteneet takaisin Jumalan syliin. Syli on anteeksiannon paikka. Siksi syli on joulumitta. Me kuulemme nyt joululaulun, jossa kerrotaan Jeesus lapsesta ja hänen merkityksestään aikuisena. Pientä vauvaa hoidetaan sylissä. Äidin ja isän syli, isovanhemmat tai kummin syli on lapsen kasvupaikka. Syli on tärkeä sekä lapselle että aikuiselle. Syli on rakkauden, anteeksiannon ja rauhan paikka. Eli syli on joulumitta. Jumalan syli on avoin kaikille Jeesuksen tähden. Saat täältä kirkosta muistoksi sylirunon. Minä sanon ensin ja sinä toistat sitten perässä. Oletko valmiina? Syliin syntyi Seimin lapsi. Syliin syntyi Seimin lapsi. Sylissä kasvoi suuremmaksi. Sylissä kasvoi suuremmaksi. Syliä vieläkin tarvitaan. Syliä vieläkin tarvitaan. Jouluiloa kantamaan. Jouluiloa kantamaan. Olemme tulleet etsimään jouluiloa. Jouluilo löytyy Jeesuksen